No niin. Kauan odotetut pilkkikelit, pakkaset tuli ja nyt lähdettiin sitten pilkkimään. Mistähän tonne pääsee oikein? Varmaan tosta. Joo, tässä tultiin kokeilemaan tämmöiselle tutulle kaupunkilammelle. Onko tää lähiölampi vai mikä tää nyt on? Tässä Vantaan ja Helsingin rajalla. Tämmönen paikka kuin... No, en mä tiedä mikä tää virallinen nimi on, mutta Googlessa merkitty Vaaralan Rivieraksi. No, en mä tiedä onko se Vaaralan lammet vai mikäli onkaan nimi, mutta kuitenkin. Tässä on näitä tuossa jäättöminä vuoden aikoina niin käynyt täällä kokeilee, heittelee, katsoo mitä näissä on, niin täällä on tää yksi lampi, missä löysin silloin aika paljonkin ahventa. Ja että vois kokeilla vähän harjoitella tää pilkkihommaa tällaisessa paikassa, missä tietää, että on sentään jotain kalaa. En tiedä saadaanko tänään mitään, että ottaako ne miten helposti pilkillä. Aika tommonen pieni lampi. Mut se vaikutti aika syvältä silloin kun mä sitä kalastin tossa. Silloin joskus syksyllä. Pitäisi olla tarpeeksi jäätä, että ollut kuitenkin nyt ihan hyvin pakkasta ja vähän ohuelta näyttää tuossa rannassa, mutta käydään kattoo. Ehkä mä menen tuolta toiselta puolelta. Kalat tuli muutenkin tuolta toiselta puolelta. Tässä se nyt toi, se ei tän isompi oo. Ja se mun tilaama halppisluotaankin saapu, mutta alustavien testien mukaan niin ei se kauhean hyvin kestä. Ei se kauhean hyvin kestänyt se luotain niin kylmää, että todennäköisesti se lakkaa aika nopeasti toimimasta ja simahtaa. Et joudutaan varmaan sit käyttää sitä mun vanhaa keltaista kalapeliä todennäköisesti. Mutta ajattelin, että vois tehdä tähän vähän rannempaa yhden reiän ja sitten tohon pikkusen syvemmälle jonkun toisen 10 astetta pakkasta. Että tässä pitkään varmaan tulla olemaan, mutta tässä menojen ohella ehtii nopeasti käymään. Hyvin on paksuutta siinä. On ainakin reilu 7-8 senttiä näytti. Jos yhtään oikein osasin katsoa. Tehdään tähän vielä toinen reikä vähän tähän syvemmälle. Tehdään vähän valmiiksi näitä, ettei tarvi koko ajan porata ja tehdä meteliä ja säikytellä kaloja. En tiedä auttaako se mitään, että sitten nämä lumet putsaat. Onko tää yhtään sen kirkkaampi? Kokeillaanpa, että näyttääkö se mun luotain mitään nyt, jos sen tonne tökkäsee ennen kuin se simahtaa. Ei se kyllä pitkään varmasti näytä mitään, mutta ehkä se ehtii näyttää sen verran, että onko siellä kalaa ylipäätään. Kokeillaan. Tän näköinen tää on. Erchang, mikäli olikaan F68 vai? Noniin. Se on yhdistänyt siihen. Ei nyt näkyy.
Kato! Sehän piirtää jotain. Veden lämpötila tippuu. Näyttää vähän epäselvältä toi. Olisiko tää ollut se kapeampi keila tää? Tää nyt kyllä ihan oikein näytä tuota heittävän. No nyt se näyttää, että olisi ollut 3 metriä. Joo, 3 metriä on varmaan lähempänä oikeeta, mutta vähän pomppii miten sattuu toi. Ei tää kyllä mitään kaikista selkeintä kuvaa piirrä tähän pilkkitarkoitukseen. Miten hämmentyykö se tosta niinku jäästä, mikä tuossa vieressä on. Voi olla, että se kalapelikin antaisi paremmin tietoa kuin tämä. Tässä on tämmönen houkutin valokin. Ja menikö se edes päälle? Meni se päälle näköjään. Ehkä me ei sitä nyt käytetä. On tässä kyllä syvempää kuin 0,6, että tää on kyllä... Nyt on kyllä sekaisin tämä kaveri. Ei vaikuta kovin tarkalta. Pitäisikö vaihtaa siihen kalapeliin? Toi näytti vähän sillä, kun siellä olisi joku liikkunut. Mutta miten se voi olla noin tolleen? No, tutkaillaan. Katsotaan, miten se piirtää sinne. Noin vähän näyttäisi kyllä, jos tähän on mitään uskomista, niin että noin voisi olla jotain kalojakin tossa, mitä se piirtää, mutta... Siellä on nyt murria 1 toukka. Hui, siellä kävi kala. Oi perhana. Saanko mä ensimmäisen pilkkikalan 2 vuoteen vai 3 vuoteen? Kävikö se viemässä sen madon? Ei, toukka on vielä siellä. Kyllä siellä joku käy nyplästä. Ei, siinä oli varmaan tai ihan pieniä. Tästä kaiusta nyt ei ainakaan mitään hyötyä. Tää on ihan onneton. Ei kannata ostaa halpaa kaikua Aasiasta. Se niinku jotain piirtää tonne, mutta se ei tosta ole mitään selvää, että mikä on mikä. Ei nyt! Kato! Ei oo totta! Ensimmäinen pilkkikala. Tää on jo paljon tehokkaampaa kuin mitä silloin 2-3 vuotta sitten, kun viimeksi on enemmän pilkkinyt. Mutta mikä tää on? Joku pikkusärki. En mä tiedä, että täällä on särkikalaa. Mä luulin, että täällä on vaan ahvenia. Mutta täällähän on vaikka mitä. Mutta otetaan tää ruuaksi. Tai ei ruuaksi, vaan sille ihan hyötykäyttöön. Ajattelin johonkin vaikka sitten syötiksi tai jotain. Otetaan toi kaiku tosta pois. Se ei tee yhtään mitään kyllä tossa. Toi herkkyyskärki on kyllä ihan hyvä tässä, kun näki tossa aiemmin niitä ihan pieniäkin nykäsyjä, mitä mä en olisi muuten edes tuntenut. Nyt siellä ei kyllä tapahdu mitään enää. Ei kun nyt siellä on. Siinä se näkyy tossa toi kärki liikkuu. Pientä särkikalaa. Onpa yllättävää. Äläs nyt pakeni. Susta tulee syötti. Prime syötti johonkin hauen täkykalastukseen tai johonkin. Onko
Onks nää nyt sitten jotain pieniä särkiä? On varmaan. Iskat poikki. Pitää kokeilla jotain jigiäkin tässä Heitetäänpä huvin vuoksi se kalapeli sinne, katsotaan. Sekin on varmaan hyödyllisempi tässä kuin toi toinen. No niin. Viittä näyttää suurin piirtein, jotain kalaa se piirtää sinne ihan pohjan tuntumaan. Ja näköjään väliveteekin. Kyllä siellä näköjään elämää on. Kyllä mä sanoisin, että tosta on enemmän iloa kuin siitä 60 Alibaba luotaimesta. Ainakin tälleen niinku pilkkikäyttöön. Toukka alkaa olla jo aika kuollut, mutta katsotaan. Ehkä se vielä jotain pyytää. Ja kyllä toi piirsi toi kala, niin sanottu kalapeli, niin ton näköjään ton morrinkin, kun se meni tonne alas. Siinä oli verran vissi joku kala kiinni äsken. Nyt se ei kauheasti piirrä mitään sinne pohjaan enää. Muuta kuin näitä mun heilutteluita näköjään. Aina kun mä heilutan, niin sinne tulee tommosta kalan kuvaa. Toimii silloin, kun se oli vähän ylempänä tässä toi. Nostetaan sitä pikkusen ylemmäs. Noniin. Nyt siellä oli joku. Mahtaa olla pientä särkikalaa, mikä kiusaa siellä. Kokeillaan vähän tuolta rannemmasta ehkä. Vaihdetaan toukka ja mennään kokeilemaan sieltä. Tähänkin se näyttää, että olisi 2 metriä tässä rannemmassa. Nyt on pohjassa. Siima meni löysäksi. Katsotaan, onko täällä mitään eloa. Onhan siellä. Joku siellä nykii jo. Onko se niitä samoja särkikaloja, mitkä siellä? Aika paljon se nyt näyttää, että siellä olisi jotain kanssa. Ui, se oli vähän kovempi tärähdys jo. Olisiko se ollut jo ahven? Mä ei reagoida näin. Tää on kyllä oiva paikka tämmöiseen pilkkiharjoitteluun. Ei vittu. Ai saakeli. Noniin. Joo, tuli. Särkikala taas. Pitää kohta kokeilla jollain jigillä, että saisiko sieltä jonkun ahvenenkin ja mennä vähän tohon vielä keskemmälle. No niin, katsotaan mitä sinne laittais. Mä voisin tuossa suvasta vähän ainakin pomputtaa siellä. Oon tämmöisillä ihan pienillä jigeillä saanut ahventa täältä. Tää on varmaan yksi niistä, mitä mä silloin käytin. Täällä jigailin, mutta jos sinne nyt ekaksi laittaisi vaikka tommosen suvaksen, katsotaan olisiko siellä ahvenia paikalla. Isoin ahven, minkä on täältä saanut, niin se oli joku 25 senttinen. Noniin. Mites tää näin hassulta tuntuu? Pomppii jotenkin ihan luonnottomasti toi kelatessa. Kyllä vähän järeen tuntun, että tää menee kyllä poikki tästä.
jäästä vielä. Siirryttiin vähän. Tuolla oltiin. Tultiin vähän keskemmälle. Katsotaan, jos tässä olisi vähän syvempää. Noniin. Se näyttää, että 4 metriä, reilu 4 metriä. Jotain kalaakin se piirtää sinne alle. Pistettiin tommonen small fish jigi, pieni gramma jigi päällä, katsotaan. Nyt on vissiin pohjassa. Vissiin vähän liian kevyttä 1 gramman jikipää tässä. Ui! Se on ihan... Oho, mitä saata? Anteeksi vaan, mitä perkelettä? Mitä vitsiä? Onks täällä tän kokoisia ahvenia? Mitä helvettiä? What the fuck? Ei morjesta. No siinä on kyllä nyt pilkkiahvenenkka. Ei juumas. Suikkeli. Eihän täällä tän kokoisia ahvenia voi olla. Mitä helvettiä? Aivan jäätävän kokonen. Katoin vaan, kun sinne ilmestyi semmonen kalankuva tän niinku pilkin alle tonne ja ihmettelin, että no niin, nyt joku sieltä tulee, mutta en mä kyllä tämmöstä odottanut. Ja on muuten tiukassa tuolla ihan luussa kiinni. No niin, lähti sen tää irti. Otetaan tää muuten ruuaksi, tää on ihan hyvän kokoinen. Tää ei ollut muuten sit ainoa tuolla. Siellä oli... Siellä oli enemmänkin. Tää... Siirrytäänpäs vähän meidän tukikohtaa tonne päin. Laitoin 2 gramman jikipään nyt siihen ja sama jigi edelleen. Katsotaan, olisiko siellä vielä joku kaveri. Tää on ihan jäätynyt tää koko siima vissiin. No, kyllä se varmaan on tossa ihan tarpeeksi syvällä. Saatiin lammen kuningas sieltä. Ehkä mä olin vähän liian nopea luovuttaa tän kalastusmuodon suhteen, pilkkimisen suhteen. Silloin ekat pari vuotta, kun ei oikein tiennyt mitä teki ja ei ollut kauheasti kokemusta ja tietoa, niin se ei ollut ehkä se helpoimmista aloittaa. Näköjään tämmöisessä voi tämmönen aika vasta-alkajakin onnistua. Ei tarvii mennä edes kaupunkia kauemmas. Voi tulla tänne Vantaan Helsingin rajalle, Vaaralan lammille. Sitä mä en kyllä tiedä, että miten terveellinen toi on toi. Onko toi vesi miten... Mitä ihmettä? Nyt
Tää on kyllä ihan... Ai kato, tää on mennyt tonne. Nonni, nyt se katkesi. Ei saakeli. Oli mennyt tonne väliin jotenkin ja katkesi koko siiva nyt. Nyt kun kala ottais siihen, niin se veisi tän koko homman mukana. No ei sieltä nyt tullut kyllä mitään. Pilkitään vähän kädellä. Eiks ne jotenkin tälleen ennen vanha tehnyt? Jotain se piirtää tonne alle. Ei tarvitse kädellä tulla nyt. Ei haittaa. No niin. Kokeillaan nyt vielä toukan kanssa. Ottaako sieltä vielä joku? Sitä jigiä niin tuli ainakin ihmettelemään, että näki aina kun sen laita tonne, niin sinne ilmestyi vähän kalaa niin kuin tsiigailemaan sitä. Ei kyllä näytä nyt tälle morille ja toukille oleva ottaja tässä. Välillä se kannattaa sitten jigiä kokeilla, jos ei tällä tuu. Joo, eiköhän me aleta lopettelemaan. Sekin taisi saada koukusta. Kuka siellä oli yrittämässä? No mutta joo, sellainen nopea pilkkireitki tämmöiselle aiemmasta tutulle kaupunkilammelle. Nyt täytyy lähteä menoille. Ei tässä joku pari tuntia oltiin tässä ehkä. Oltiinko edes sitä? Ei varmastikaan. Ehkä 1,5 maksimissaan.